No niin, tervetuloa mukaan Massikka 61 pelivideoiden pariin. Ja ensiksi ajasta me pelataan Liveisveudalle peliä, mutta eihän me pelata sitä tietenkään. Mutta oltais voida pelaa, mutta pelataan Euro 2. Tehdään video seuraavaksi. Tässä siis julkaisin tänään Eurolukien 63B12 osa. Nyt tehdään 64B13 osa. Ja tilalle, ja tämmönen video kuvataan tänään, ja vielä toisena videona, sitten muutahan en sitten kuvaakaan nyt, ja en tiedä, koska julkaisen tämän, kun edellisen osan kuvasin 30. kesäkuuta, ja julkaisin tänään, niin siinä meni pari viikkoa, niin tässäkin voi mennä sitten. Mutta kuvataan tätä nyt, kun ei tässä jaksaa, niin oli niin jännittävä tuo, kun kävin tuolla Medvedi-taikassa, tässä metsästämässä hirviä, niin hirveä määrä siellä kimpus, että kuumotti siellä käyrä. Nyt en jaksa metsästyspeliä pelaa, niin otetaan tämmönen autoilupeli, niin tää on vähän, ei tämäkään tietysti helppo ole, mutta kuitenkin Amerikan rukkia en jaksa tänään pelaa. Onhan sekin ihan hyvä, mutta ei. Metsästyksessä, niin kovalla tuo kaiutin. Tuotetaan tästä tämmönen vielä tunti 20 minuutin video, ja en muista yhtään missä oltiin viidesen kerran. Nyt en ole nukuksis kuitenkaan, että ennen kuin ei ole yöaika, on kello nyt 2 päivällä, 13.58, jos ollaan tarkkoja, niin tätkin kuvaan tuonne 3 asti päivä, ja sen jälkeen saa olla lähden sitten hommiin ulos tuonne töihin. Siellä nyt ei aurinko paista, mutta töihin menen kuitenkin. Täytyy mennä katsoa, mitä siellä tekisin. Iltapäivän vuoro, mutta nyt ajellaan tällä. Rahtimarketin työ on käynnissä. Ja mitäs meidän työntekijät sitten? Tallien kuljettajan hallinta. 3 kuljettajaa. Toi Halina ei ole pauheasti tienannut. Se nukkuu. 1.7 luokitus. Toi Ivani on aika hyvin tienannut. Mitähän toi? Meillä on niin huonot saldot, että Mannin TGX autona. Okei, rekkojen hallinta. Mikähän siinä on? Mannin TGX autona. Parannetaan autoa. Mitäs tänne saatais tälle naiselle parannuksia tähän autoon? Ei tää nyt kauhean kummonen auto ole. Lisävarusteet. Saataisko me tuohon alaselkeen puskuri? Tonnia. Mulla on mulla tonni. Tuossa tonni 200 olisi tuollainen samurai-malli. Olisi tommonen, tohon ei saa lamppuja. Tohon saa jotain valoja laittaa. Tohonkaan saa valoja. Annamme tommonen. Vahvistetaan tilaus. Okei. No eipä me varmaan muuta tehdä. Mitäs sillä on sitten se kuljettajan hallinta? Mitä? Eikö kuljettajien hallinta? Kuljettajani. Hallinta P. Juuri ajoissa ei me semmoista enää. Pannaan sille joku tämmönen pitkä matka vaikka, että se saa sitä alkaa harjoittaa. Jos se vaikka nostas tasoa. Mikäs täällä on? Taloudellisuusajo. Silloin arvokuljetus. Pannaan sille arvokuljetus. Joo. Te voi sanoa, että tuo taloudellisuus ajo tälläkin kyllä järkevä, koska silloin se ei kuljettaisi meidän pensoja.
Pannaanpa taloudellisuus ajoissa, taloudellinen ajo sillekin. Se voi parantaa, vähentää bensan kulutusta. Polttoaineet lastuusta vähenee, me saadaan enemmän rahaa. Me polttoaineisiin niin paljon mania. Joo, eiköhän me jatketa omia ajoja, missähän me ollaan. Ahaa, meillä on matkaa Tukholmaa. Okei, ollaan kuitenkin matkalla. Mennäänpä sitten, minne ollaan matkalla. Kyllä. Eurosimulaattori 2, siis 64B13, 13 päivänä sopiva. Ajatellaan vaikka päiväri, laitetaan 14 päivät, kun on uskomus, että on parempi kuin päiväri, lukee 14 päivä, missä me ollaan. Rekkahuollos, ai niin kuin me ollaan rekkaa vähän tossa. Rekkaan vähän kolaroitu, niin me että menee. Kai tää rekka on jo huoletta, ei mulla olisi rahaa enää. Eiköhän se ole huolettu, koska se näyttää niin täydeltä. Tonne päin kyllä lähdetään. On aika pitkä kuljetus. Ruotsiin matka vai? Ei tää auto välttämättä jaksaisi ajaa näin pitkiä kuljetuksia, mutta ei se niin väliä. Kauhea kuljetus. Ei siitä. Tämmösen menin ottamaan. Auto ei jaksa vetää näin pitkällä. Siis tää vetoauto ei ole niin pitkä, mutta tää jatko-osa on tästä on ihan sika pitkä. Ei autoja vastaan tulla saa. Päivä on nyt tänään matkassa. Siinä valot päällä. Auto menee jaksaa vetää tästä. Ahaa, tuo kääntyy tuonne. Sieltä tulee linja-auto, poliisi setä menee sinne. Se käyty sinne, olisi aina päässä. No niin. Missä me olemme? Finish tyresit, mene nyt. Poliisi setä siellä edessä. Täällä puolella lukee oikein poliisi. Siinä lukee poliisi. Täällä lukee poliisi. Poliisi. Tää poliisilta pääsee ikinä menemään, kun aina vaan tulee autoa. Koska me päästään menemään? Hitto. Näitä autoja tulee koko ajan. Kaikki kääntyy tänne. Tää poliisilta pääsee ikinä menemään tosta. Mä olisin mennyt. Mitä ihmettä? Kaikki koko. Kuinka kauan näitä menee? Nyt on vähän taukoa. Pääseekö tuo poliisi menee tosta edestä jo? Mene pois edestä ennen kuin seuraavat tulee. Mene jo. Tuo tulee henkilöauto kova ohtia. Etsikö poliisi lähtee? Nyt lähe. Hyvä. Lähti lopulta. Me päästään lähtemään. Pakkohan se oli pysäyttää, kun meikäläinen ilas eteen tielle. Nyt päästiin jatkaa matkaa, missä me ollaan. Mikä toi on? Mikä se satamamäki? Ei mitään tietoa. En yhtään tiedä, missä ollaan. Kohta tiedän, tossa on joku kyltti. Arvauskilpailu, missä olen. Jossain olen. Mihinkä matkalla? Ruotsi olen matkalla. Mitään muista, missä jonkun tämmösen kuljetuksen oli tästä koloroinut silloin unissani. Ollaan missä olemme, Turus. Mikä toi on? Turku, siinä lukee Turku, Tampere, Turku suoraan.
Turkuun ollaan matkalla. En lukenut, katsonut monta kilometriä oli Turkuun. Tuossa on merkinnät Turku. Abou. Tienumero on, mutta 400 metriä joku liittymä, niin toi liittymä. Mennään suoraan, siitä pääsi Tampereelle. Me ei Tampereelle mennä Turkuun matkalle, en tiedä missä ollaan, mutta Turku ollaan matkalla. Ei, 40, ai saatana. Mennään vähän mutkittelee, kun on niin painava rekka, että mennäänkö tuolla on poliisi pysäyttänyt. Henkilöautokuski siellä, se nyt sakotetaan paraikaa. Meitähän ei kukaan sakota, me ollaan valtion erityissuojeluksessa. Meitä ei kukaan sakota täällä. Meillä on erityisoikeudet. Ei tarvitse yhtään maksaa sakkoja, se on tosi hyvä juttu. Koska silloin kun vielä maksettiin sakkoja, niin siitä pelistä ei tullut yhtään mitään. Se meni, kaikki rahat meni siihen sakkoihin, kun valtion politiikan retkalees ryöstimeittiä. Semmoisen korruptoitunut poliittinen mafia on. Puolueen mafia. No niin, päästäänkö? Täällä on joku kaupunki, Turku varmaan. Turku, Naantali on suoraan edes. Mennään Naantalin kautta. Naantali, Turku, Pori saa kääntyä siitä. Sinne Pori, ja me nyt Pori lähetä. Oltu nuorempana Porissa riittää. No niin, meitähän ehkä vihreät valot saisi palokin. Jos on punaiset, aika ei kääntyy vihreäksi, vaikka me oltaisiin ajettu punaisia päin. No niin, mitäs täällä on? Tosta käännetään sivuttaa Naantalin ja satamaham. Satamaa mennään sinne. Sinne mennään satamaan. Tuo suorat ja ei me oltais Naantaliin päästykään. Ai. Miks hyvät tiet on poikkaistu? Tonne tie jatkuu tonne. Tästä varmaan tehty semmoseks. Menee nyt. Onneksi satamassa on se hyvä puoli, että laiva pääsee niin paljon nopeammin Ruotsiin, että saatais tää auto pois tästä, tää kuorma pois tästä autosta. Olis helpottais paljon tätä elämää. Nukkuakin pitäis. No mutta ei me kannata nukkumaan mennä tää satamassa, koska laivallahan me saadaan nukkua sitten koko matkaa. Tänne. Varmaan tästä mennään, kun ei muuta vaihtoehtoa ole, kun tässä keskellä on nelonen ja vitonen. Me mennään vaan suoraan ja me pysäytetään mitään. Tässä on autoja parkissa, mutta mehän ei jäädä parkkiin. Mennään tuonne laivaa. Tästä lähdetään. Oho. Nyt on pakko tehdä tilanne. Mitä? Nyt me saatiin. Kun me etsin, että mitä ihmettä tapahtuu. Miksi me kakkonen tuli? Me täytyy nähdä nimittäin ajaessamme, kun ajetaan tänne. Mihinkä me mennään vai? Oikein muualle voi mennä kun. No tonne mä voin mennä niin. Meillä ei ole kyllä rahaa enää. Me ollaan miinuksia nyt. Ei ollakaan miinuksia. Noin 600 rahaa vielä.
Olemme saatu jostain näitten... Nyt me ollaan nukuttu. Ja kello on 2 yöllä. Eli kivaa. No niin, päästiin tänne. 2 yöllä. Jotain jäätä tuolla luokalla. Jäätävä. Mistä me päästä pois tuolta? Mistä? Tosta näemme. Tosta päästään ulos. Joo. Yöllä 2 kello. Yöllä 2. Täällä ollaan. Ruotsista mä oon se aina se sama sama paikat. No niin, tänne lähetään. Stukholmaa tai mihin me lähetään, en tiedä, mutta 123 kilsaa matkaa. Täällä Ruotsin maalla me ajetaan, huhhuh. Ennen ei päästy, Uppsalasta alettiin, tai ensimmäisessä kerran, kun Suomi ei ollut mukana, oli Uppsala meidän kotipaikka. Eihän me nyt Ruotsia pidetä kotipaikkaa enää. Kun Suomi on tässä pelissä, niin eihän me sen Ruotsissa pidetä. Ei. Se oli lähipaikka Suomeen, kun päästiin silloin, mutta on tosi hieno homma, että tässä nyt saadaan taas Suomesta matkanteko, eikä mistään Ruotsista. Oi oi, nyt ollaan kyllä väärää kaistaa, mieltä ei pääse ohi. Oi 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 oi. Hieno ympyrä. Mun on mentävä suoraan. Tukomaan. Tässä oli K-kirja noin. Saadaan pitkät valot tänne, mitä mitään muuten näe. Ei täällä muuten mitään näe. Kyllä. 101 kilometriä matkaa vielä. Ei niistä poliiseista muista väliä. Nyt ne vilkuttelee. Siinähän vilkuttelette, että vilkkunen näkyy toimivan. Tämä on testi, että toimiiko näiden valovilkut. Joo, en kaikki soitte vielä. Siinähän vilkuttelevat, ne on kiva nähdä, kun kaikki vilkuttelee mulle, mä oon niin kuuluisa, että nää kaikki näyttelee vilkkuja. Hauskanäköisiä. Täällä nyt ei tarvis pitkiä valoja olla, kun ollaan täällä maantiellä, niin taas pimeäs paikallis. 80 kilometriä. Hohoja, kun tää nukuttaa tää ajelu, vaikka ei muuten nukuttais, mun nukuttaa kumminkin. Tää ajaminen nukuttaa, tää on aika raskasta hommaa tää ressaa, tämmönen ajaminen. Pitää vähän kieli keskeisyyteen olla, että ei ole tonne kaiteisiin. Kärsivällisyyttä tää vaatii tämmöset pelit, mutta että... On mennyt aika hyvin nyt tällä hetkellä, ainakin tähän mennessä. Yhtään kovaria vielä ollut, mutta lähetä se ehtii. Saatais tää pois, tää kauheen perävaunu. Miks pit ottaa tämmösen matkalle? Lähti! Sit kun lähtee, näin paljon ajanut jo, niin ei sit voi lopettaa. Se on pakko vetää loppuun. Ja sit on päätty 58 kilsaa jäljellä. Västerä, Stockholm, Uppsala. Ai, ai, ai.
Tostako me käännetään vai mistä se? Eikö se mennä? Jee, sinne missä on tuon tien toiseen puoleen se mun kääntöpaikka. Tää on niin raskas kyvetsä kääntää tää viivaa tää. Tää me jaksaa vetää. Kyttä porukus. Oi joku väli lähet. Älä siihen. Oi joku meni lähelle, ettei tuon liikennemerkkiin kohdalla. Olisi varmaan lentänyt se liikennemerkki, mutta sitten on auto hajonnut. Se on kyllä lähellä. Niin kauhean painava. Sormi valkoisena painaa tätä. Se menisi. Se painaa sen tuntumaan ja sitten se pysähtyy. Kun alkaa nukuttaa, vaikka ei nukuttaisi. Kello on 14.17 ja mikä se sitten mä heitän 15.15 raja, eli tunti vielä pitäisi jaksaa pelata peliä. Sit on pelitsi pelattu, nyt sen eihän joka päivä pelaa, että tässä saattaa usein päiviä mennä, etten pelaa ollenkaan. Että en oikein jaksa ja kun se vähän käy särkeä jalkaa, kun tää hiiren käyttö tässä peleissä, niin tää jalkaa särkeä. Missä jos me mennään? Tuolla on maali. Tuolla näkyy jo lippu. Södertalje. Joo. Paino jarrua, kemikaalitehdas, sinnekö me ollaan matkalla. En tiedä mitä ollaan viemässä, mutta sinne mennään Tukholmaan keskustaan. Tukholmaan keskustaan ollaan menossa, ai. Tukholmaa menee. Oi kova juttu, vähän pieni tää Tukholma tässä oikeassa elämässä, mä oon niin pieni, mutta ja koko maailma voi mahtua. Ahaa, se menee tuonne tehtaalle. Tänne pitää mennä. Tää on liikenneympyrä. Oh. Ai. Kynnys. Siinä on jo tommonen reunus. Ai saakattia. Ei voi me ottaa nyt pois tätä kääkkää, kun nyt niin. Kaikki ressi tulee. Hermot menee, hermot niin kireet, että alkaa aivostuttaa. Tää stressasi toi justiin toi kolari varmaan teki sen toi, kun ajoin tuon reunuksen. Tässä on toi reunus pyöristetty. Syntää kun on vaikea. Ai jako, nenäkin on aika vuotama. Pitäis nenäliina kaivaa jostain, kun ei oo nyt tässä nenäliina. Viedään nyt tää lasti pois. Mennään sitten vasta nenäliinalle. Se ei pakko. Aikasin. Nyt tulee kauhean jono autoja. Menen nyt. Tuonne kun pitää mennä. Niin. Norske, niin. Nyt on semmoinen tilanne, että ei oteta mitään. Eiku. Hetkinen.
Joo, et, ei oteta mitään. Mä otan tän ihan tästä suoraan. Koska tota, ei mun kannata sitä alkaa kuulkaa. Ei mulla ottaa nenäliinaa tässä. Mun pitää lähteä etsiä, jos ei yhtään nenäliinaa. Pannaan tosta jatkaa kohtaa tää. Joo, mä jatketaan kohta. Nenäliina pitää olla. No niin, mennään jatketaan matkaa. Mitäs meillä on tilanne, rahatilanne? Meillä on 15 tonnia, paljon meillä on pankissa velkaa. Meillä taas saatiin hirveästi velkaa. Edelliseen kerran tuli paljon velkoja lisää. Maksan ton takaisin. Ettei tarvitse, varmaan viime kerralla joudun ottaa nää velkaa lisää, kun paljon on velkaa. Ei autojen myynti varmaan noin. Auttaisiko se, jos noin myös auto pois? Paljonko noista saisi, mutta henkilökunnasta. Mitäs mun? Joo. Oli toi Alinan Mante-Kelgeekki. Aika huonot tuotot tommoni. Mä erottaisin ton Alina ja myisin ton Mannin TG-auton pois. Paljonko tosta saisi, jos se myis? Alina on aika huono luokitus. Aika huono. Jos sen... Missä sen saa erotettua sen Alina? Hallinnon lepää. Mä huono toi 1.7 toi. Narvas lepää. Kyllä. Mitäs rekryöitys olisi? Aika huono nääkin on. Miten ne on niin huonoja ovat? Kaikki on noin huonoja. Aika huonoa porukkaa, en tiedä. Miksi on auton pois? Maksas velkoja pois. Velkojen hallinta. Mantege. Paljon sais myymään tän auton pois. No ei kyllä paljon saa. 65 tonnia saa rekasta. Kannattaako myydä, jos myy 65 tonnia saa rekasta?
Manista. Täällä katsoa, täytyy katsoa varmaan sitten. Mitä se rekrytointi sitten saisi? Eikö saisi palkattua jos joku muu? Hallinnalla niin huono, että tuolla Romanalla no, tommosen naisella olisi 4 kohtaa, sillä olisi taloudellisuusajo. Mitäs pyydetty? 376 palkka. 10 kilometriä. Se on pitkä matka. No, kaikki lähtee tossa, mutta se ei kauheasti kehittynyt se hallinna kyllä. Tämä olisin ton palkkaa, kyllä tuolla olisi näistä paras. Mitä? Ai tossa. Joo, tässä me palkataan se. Tuohon. No niin, siitä uusi nainen tilalle. Yhtään mitään tuli sinne uusi. Ei, en tiedä, samanlaisia yhtä huonoja kaikki. Palkattiin uusi henkilö, henkilökuntaa. Hallinnolla oli tietysti, mutta Romana. Romana-niminen henkilö, mikä tää on? Tää on tulos vasta töihin. Me täytyy vakaa koulutus. Pannaan siihen vaikka, mikähän toi on. Juuri ajoissa. Katsotaan. Pannaan nyt siltäkin joku ADL. Mä sekin talous. Talouden. Eikö laitetaan sinne. Pannaan sinne arvokuljetus. No mikä tää olisi? Mä en tiedä. Kokeillaan sitä, kun ei se toimi. Autosta on kuin 65 tonnia, jos se vaikka parannisi. Jaha, mitäs töitä meillä olisi tarjolla, missä me ollaan? Me ollaan tällä hetkellä, me ollaan tuolla Tukholmassa, katsotaan mitä täällä. Tukholmassa olisi tuommoinen luksusvene Tanskaa menisi. 27 tonnia, aika hyvä hintane. Tuommoinen. Onhan siis matkaa. Toi menee samaa paikkaa, mutta 10 tonnia vähemmän saadaan. Latvia, no en kyllä lähde Latvia. Helsinki. Voitais mennä kyllä viemään toi. Kunda Eesti, Pori. Ei jaksa mennä sinne. Mennään tonne. Viedään se tonne. Viedään se vene tonne. 27 tonnia. No. Asetan matkakohde sinne. Missähän se auto on? Lähdetään hakemaan sit venettä, on se nyt helpompi lasti kuin tää äskinen. Täältäkin me pestään pois. Vai. Tuolta. Niin, mennään täältä hakemaan sit autoa. Aikaa ja on no, kiire. Täytyy pysyä lehtiä ennen niin aika loppuu. Vähän kiveyksien kautta nyt on vähän kiire, kun pitää. Se ei ole aikaa kyllä alkaa. Ei ole aikaa alkaa tässä mitään olla nukkumaan tässä eikä vastaavia hommia tekemään. Nyt on mentävä hakemaan se vene ennen kuin aika loppuu. Aikahan menee tässä tosi nopeasti.
hakee veneen, niin kun aika loppuu veneistä. Ja kun missä asti se vene edes on, että sitä on täällä Tukholman laitakaupungillahan se kai on. Tuo vähän rissakaapeli ajetaan näin. Päästiin joku kehätielle. Mä en näe edes sitä venettä vielä. Nyt vauhtia. Täällä tää vene. Missä hitto se vene on? Mutkat. Ei hei, täältä hävis valot. Tuolko se vene on? Tuolla on joku semmonen paikka. Ehkä se on siellä. Joku mutka tehdään tänne. Niin tännekö me mennään? Nyt asti me voidaan ajaa tää. Tänne eteenpäin, tossa on käänne, mistä tosta käännetään tonne. Tänne mennään. Täällä jossain on vene juttu. Marina. Tonneko? Missä me mennään? Tonneko me mennään? Sielläkö se Marina? Niin lukee Marina. Se on Marina sama kuin satama. Se on pieni vene satama joku. Täältä haetaan vene. Ei. Moi. Mulle vene. Missä se mun vene? Tossa äkkiä hoidan kuljetuksen, kiitos. Huh. Ei se muuten, mut kun jos myöhästyy, niin ei saakkaan sit kuljetus mennä. On... Ei käy, joku äijä tää. Kattokaa, joku äijä seisoskelee tossa. Mitä vittu? Tää on partasen näköisiä äijä. Tänne male... Mitä te maleksitte siellä? Kattokaa, kovan näköinen partaukko. Siinä on toinen kaljupää. Kaija siinä jotain. Kaljupää siellä kattelee, että siinä on... Onko näytän veneen? No, hyvä, etteivät. Edes saanut siitä, kun... Hyvä ku ressaannus siin ku tämmönen. Tuonne toinen istuu tuolla jätesäiden. Ne on varmaan täällä työttömiä. Siellä ne on ne vaatteet päällä sentään saaneet. Sieltä ne työttömät istuu siellä. Ei he ei tähdä enää koskaan. Ai tossakin on kuukkoja. Tossakin oli jo kuukko tossa. Tossa on tommonen liiviäijä. On tää tylsää hommaa. Seistä siinä paikallaan tommonen. Vene lähti. Kattelivat, että on kaunis paatti. Nyt se joku iso rekka tuli ja haki. Mistä se meni ja tonne puolelle? Näin on. Iso rekka tuli ja haki ja vierää tää paatti pois. Tää aika hulppea. Olis kyllä tällasella kivaa jolla oikein selvä. Sitsi kun olis niin rikas, olis tällainen varaa omistaa. Tää on aika makee paatti, tämmönen omistas. Ei oo mikään halpa paatti, kun rekalla pitää kuskaa. Pitää olla rekkakuljetusfirmakin, että rekalla vierää paatti miljonääreillä. No, niillähän onkin palkatut kuskit, että tää, mulla on ennenkin vietetty jotain tämmösiä paatteja.
että aika iso, iso paatti tää on. Vie aika paljon tilaa tästä maantiestä, melkein kaksi kaistaa. Niin iso paatti on, että on tää aika paatti. Tämmöisellä kuljetella. Ei saa paljon irtotavaraa olla, ettei ole maantiellä. Mihin mä oon 700 kilometriä, joku Tanskaa vai mihinkä mä olin matkaa. Hoho. En tiedä päästäänkö tässä osassa perille, mutta minä en niin pitkälle päästä. Voi päästä. Voi olla. Päästä. Helsingborg, Göteborg. Paitsi jos me mennään sillan kautta, niin sitä ei päästä. Meillähän, nythän tähän on tuossa siis se Romania, Bulgaria ja Turkin Istanbulin alueet. Seuraavana peli. Joskus tänä vuonna. Sitten päästään Mustalle merelle. Ja mikä Posporin saa salmiseen. Espanja ja Portugali olisi aika siistiä paikkaa. Siellä olisi kiva jo Espanjan vuoristoa, no eihän sinne vuoristoon päät. Madridi on aika korkea, että voisi aika jyrkänne vuoristo olla, koska ei sitä oikein voi tehdä. Tehtävä. Mitä semmoista tunneliakaan, kun se on vuorehuja, kun mäet. Ilmeisesti. Onko me pitkä päällä? Että ihan tosi pitkä päällä. No tota. Joo. Tarvitaan nää pitkiä. Päiväaika. Scaniaa. Mikä tuolla Scaniaa? Kai siellä lukee, kun vaan ruotsi. Kai siellä Scania lukee. Ruotsis ollaan. Mahtuuko tää mennä ohi tästä? Aika matala matelee tosta. Aika läheltä vedetään vaan. Ehkä se mahtuu menemään. Pääsee ohi tästä. Ei vieläkään kolahtanut. Olis myös viittinä ja kylkee. Nyt se veti jarrua pohjaa, kun me tultiin liian lähelle. Se olisi tuo toinen auto vielä. Menevät niin kovaa, ettei tässä pysty ajaa. Ajaa aika kovaa ajaa toikin musta auto. En saa kiinni sitten. On vaikea ajaa niin kovaa, koska täytyy reunalla olla. Painais vaan kaasua tuosta nyt tässä. Nyt se vetää jarrua pohjaa, kun on turhan lähelle. Tästä ajaa. Me ei täällä ennen oltukaan. Tää tie on semmonen tie, en tiedä mikä tie tää on. En ole koskaan en ollut tässä, kun tää keltaiseksi menee. On tää aika tuntematon paikka kyllä. Ai. Tukholmasta etelään. Nyt on vähän taas tiukka paikka, ne leveä tää. Kuulet, mahtuuko linja-autoja toi kaiteen väliin tuolla tää junna. Mahtu menemään siitä välikestä, ihme. Rekka ei maailman mahtuisi. Ehkä se jos linja-autokin mahtuu. Että nyt meillä on tää, ettei laivalta
Mä en tiedä sitten, että meneekö se laivan kylki tosta, yli tosta kaiteesta. Voi se mennä, että se kai on. Menee vähän tilaa enemmän tulee. No mitä tosta ohi tosta rekasta. Laivankaan. Itse, että se vaan mitä putos sinne, ei se varmaan. Tai se on tie on tossa, ettei se. Nimittäin se on aika ikävä tilanne sillä, joku railo on tippunut koko kuljetus sinne. Tää toimii lähtee ohtii tosta. Ai kun menee läheltä, Pakko jarruttaa. En mä pääse tosta ohi, kun toi tuli eteen tohon ristämään. Ei se pääse näistä ohi, niin... No enkä mä pääse näistä ohi, koska toi auto on tossa edessä. Pitäisikö vaan lähteä sen perässä? Sinä sinne me. Minä lämmen sinne väliin! Se meni väliin! Mä olisin halunnut mennä tohon perään, mutta mä pääsen nyt, kun se pikkuauto tunki väliin. Se vaan meni sinne väliin. Katso, ettei tää ole, että me ei ole kääntymään, niin... Se on vaikea paikka, kun kaikki, kohta on kaikki rinna. Hyvä noin. Pakotettiin se yksi auto, kun blokattiin siitä ovelasi pois. Täällä hallitaan tää oleva kaistat tästä. Nyt jäätiin vähän jälkeen, kun vauhti tyssäsi. Noin menee tuolla. Ja tosta on vaikea mennä ohi, kun kaksi rinnan ajavat, niin et on mahdu millään. Eikä, no tuolta ulkokauttahan voisi yrittää mennä, mutta jos osuu tuonne tolppaan, niin pääs henkilöauto pois blokkaa, mutta toi rekka voi olla vähän vaikee. Tuo tuukoreunasta. Tää on niin kapea, toi kapeempi toi on kyllä toi pianarku. Ei tää mahdu toi. Kyllä siis pelkään rekaa pääsisin tuolta ohi tuolta sivusta, mutta en mä pääse tän laivan kanssa tai veneen kanssa ohi. Pakko vaan mennä tässä takana ajella, koska en voi. Lähtikö se menee? Nyt se henkilöauto lähti. Noin se katosi. Hyvä. Tämä meni tuo rekka pois siitä edestä. Nyt on kaksi punaista autoa, ne on tavoite ohittaa. Menivät aika kovaa kyllä, että mun annepalo taas jäljessä. Ja vauhtiin sitten vaan. Matkaa on. Ai kun on vaikee. Ylämäki tuli kauhean ylämäki. Vaikka kääntyneet jo. Ai. Molemmat nää punaiset on tavoite ohittaa. Mä voisin päästä tästä ekasta. Mä painan yhtään sivulle. Tähän on korjattu. Toi on hyvä ohitettu. Tää kaari on vähän hankala. Toinen ohitettu. Huhhuh, pääsin niistä eroon. Sitä 20.
pikkuauto ohi. Mutta vaihtoehto, että muuten toi kolari peräajo, tässä on sininen linja-auto. Sitten joku kaasurekka. TCCC, että siellä autossa se kans ohi. Tiukka paikka on. On vaan pakko painaa kaasua, että se on varaa. Nyt on aika tilaa. Nyt on aika tilaa. Matkahan menee 4.95. Vielä on aikaa. 4 tuntia. Täällä menee joku, täällä on joku Loch Nessin hirviö nyt, se on ii saatana. Alkaa kattelee niitä Loch Nessin hirviä, että tuolla on tommonen reunas, tommonen koriste, niin meinasin ajaa kolari. Göteborg. Mennäänkö me laivaa? Ei kai. Göteborg. Niin, me mennään varmaan sieltä Juutirauman sillasta yli, mutta... Noi kääntyy tonne. Kaikki menee tonne. Hei hei vaan ja näkemiin. Me ei mennä. Mennään tänne. Älä nyt siihen eteen tuu. Ei olisi tarvinnut tulla eteen. Nyt tuli kolari, mitä ei voitu. Missä tää kääntyy? Tuosta lähti jo koitus. Tonne mennään yli. Helsingborg. Helsingborg Växjö, sinne kaa kääntää. Helsingborgiin. Tonne kun me mennään. Tää muuta paikkaa ole. Sinne me kai sitten lähetään. Älä pysähdy! Ei just tarvinnut pysäyttää. Kaikki menee ohi nyt sieltä. Ei voi mitään mennä tänne. Kyllä kiiltää tää laiva. Vene. Laivavene. Vähän erilainen kuin se nuoruuden auton katto, serkun auton katto vene. Auton katossa tehty vene on tää vähän erinäköinen. Ei. Oi, joku meni läheltä. Täällä pystyttiin kääntiä, ettei nokkaan osunut. Ihme onni oli. Tänä ihme onni. Päästiin tänne Malmö Helsingborg tielle. Helsinki-Borg, Helsinki-Görgi. Oho. Helsingborsa se onkin se suomen. Helsingborsa, Helsingborg. Niinpä. Kyllä tääkin taas ajorekka. Olis voinut ottaa kuin pienemmän ja hakee kuin helpomman keissi. Helpomman matkan kuin tämmöstä ottaa. 27 tonnia kuitenkin houkuttelee tän kun vie perille. 400 kilometriä matkaa ja 1,5 tuntia vajaa aikaa käytettävissä. Oi. Ja vähän vaan kyllä hurjasteltu, niin sen takia on mahdollisuus, että päästä perille ajoissa. 400 kilometriä vielä ajettava. Tosin en tiedä, mennäänkö me laivalla. Ajaanko pentäis laivaa, niin nopeuttais paljon. Jos joudutaan ajamaan viemään Tanskaa, niin sitten menee aika. Onhan siinä oman tunnelmassa mennä Juutirauman silmasta, kun ei yhtään tiedä mihin ollaan matkaa. Siellä on Tanskaa, me kai oltiin matkalla, mutta vene menee maalle. Siinä on jotain vettä. Kaiteet tekee tämmöinen vaikeistus. Jos mitään kaiteet, niin voisi vetää tuon reunemmas, mutta kun kaiteet, niin se hankaloittaa tätä. Kolarin riski kasvaa kaiteiden takia. Se on pakko vetää tuossa poliisiin.
pakko mennä vaan omaa painolla ohjaa vaan. Huhhuh, kieli keskellä suunta, nyt on taas tämmönen rekka. Oi, jos... Vähän mutkaa tossa tulee mutkaa. Huhhuh. Päästiin ohi. Varmaan jos on yö olis, niin en pääsis, kun nukuttais niin paljon, mutta... Päästiin ohi siit. Tiukka paikka. Vielä on aikaa paljon, mutta... Se on toi. 15-15 asti mulla on aikaa tässä. Joo, 15-15 on toi aika, kun loppuu aika. Tai silloin alkaa raksuttaa se, että se on joku minuuteista kiinni. Eikä tässäkään tiedä, koska tulee julkaisee tänne. Enkä tee tänään kolmatta videoa enää tämän jälkeen, kun tää riittää mulle aikaa enää sitten, mutta täytyy lähteä töihin. Itte. Eli raktorilla. Rekka vaihtaa raktoriin. Tai jonkin muuhun. Oppa. Tää nukkuu toukko kohta. Onko tää mitään paikkaa, mistä vois nukkua? Kun tää on 300 kilometriä matkan, niin millä ehitä? Sieltä otetaan yöllä ajaa, tässä on kello 10, no illalla voisi päästä. Ai taas Olli! Kaine hävisi just sopivasti, kun meni sieltä pois. Ei olekaan kainetta, että niinkin törmää. Tässä puuttuu toi kaine tosta justiin. Ei ole kainetta missään. Kun auto meni minoon, niin silloin ei ollut kaine oli hävinnyt. Minä katsoin, nyt kolahti, ei ollutkaan kainetta missään. Eksomat. Vaikee painaa, pitäis painaa. Ei saatana! Nyt törmäsin tohon Exomatti-auto. No pääsinhän eroon niistä. Huhhuh. Aina joku meni kaiteeseen. Ei tullu pahat vauriot auto onneksi. Taas yksi auto. Aina ne on edes tässä vaan näitä muita. Niiden pitäis mennä... Tai miksi nää vilkut tästä? Me tehdään nyt. Hyvä oikeudet. Älä saatana sinne me. Meni vaikeeks tää homma. Pääsis me kauemmaks. Törmäykseen säästyttiin. Se oli kuin punainen auto, se pääsi jatkaa matkaa. Se otettiin väärälle kaistalle, mennä pitkäksi vähän se.
päästiin, kun päästiin tänne. Meinais mennä ohi ihan väärälle. Väärälle kaista. Niin, nukuttaahan se niin, mutta ei voi mitään nyt. Tulee 253 kilometriä matkaa, eikä ole paikkaa, missä nukkus. Ei voi mitään. Vähän meni ohi. Meinais tulla pahan mukaan. Tätä enkä mitään itse, tää tie hävisi mun merkinnät. Mä olisin mennyt väärällä tielle. Huhhuh, kyllä. Ja täytyy vähän oikeastaan noita. Ai saa, että nyt menee. Alkaa oikailemaan, niin Kööpenhamina Malmö. Eikä täällä mitään, missä nukkuisin tyyppi. On kohta punaisella. Ei voi mennä. No ei se uusi posti mitään haittaa. Ollaan miinuksella, talous on ollut kovaa. Ei haittaa mua. Joo, onks tuo nukkumapaikka? Mä täytyy, tuolla on sininen. Päästäis me nukkumaan, me pakko mennä nukkumaan. Ei me piästi pakko vielä mennä nukkumaan. Ei me kyllä 227. Joo joo, haukuttelethän, se olis kiva aurinkos paistella. Tuonne kun mä ajan sitten. Sinne se kai on mentävä. Sinne kai on mentävä. Pensaa, en tarvi pensaa. Saaks tähän vähän ajaa autoon. Aha. Nyt on päivä, yö, näkemiin. Tuotto 2800, huomenna on saatu 3 000 rahaa. Tässä kuljettaja Roman otti heti noin paljon kättelysrahaa. Sehän on hyvä raha, tuli kiertää ja suunta. Jatketaan matkaa. Ei meillä ole aikaa tänne jäädä. Nämä pitkät palot päälle. Kööpenhamina, Trelleborg, Malmö, sinne mennään. En tiedä mihin mennään, mutta ollaanko me vielä Ruotsissa? Meidän pitäisi mennä Tanskaan, Ruotsissa. 200 kilometriä ollaan vielä matkaa Ruotsissa. Kööpenhamina. Ollaanko me Ruotsissa vielä? Malmökin on tossa suunnassa nyt. Ai saakin, että menee vino. Missä se on se silta, se Juutelannan silta, joko se tulee kohta? Meidän pitäisi päästä sinne sillalle. Eikö se täällä ole? Avattava silta. Missä se on se silta, mikä vie silta on, niin tuollako se on? Oli jotain. Se on aika paljon näitä asfalttiteiden alla jää kaikkia hyviä maanteja, siis peltoja ja metsiä ja kaikki tämmöisiä, ne pitäisi panna pilareiden päälle joku 100 metrin itse. Onko tämä se Juutelannan silta? Mikä tämä on? Ei. Mikä se on? Kööpenhamina, jossa on suora edes. Tästäkö se lähtee? Ollaanko me tultu nyt siihen siltapommaan? Siellä menee juna. Kööpenhamina, onko se kilmatka oli joku tulos? Vaikka pimeä täällä on. Juna menee tuolla, meni tuolla. Menee rautatie tuolla aina. Joo. Mennäis me jo merelle. Kohta me varmaan mennään. Tää on varmaan silta. Sieltä se tulee. Siellä avattava silta tuli näkyviin kartalle. Sinne me mennään. Täällä on joku tämmönen tuuli. Mennään sitten tosta vaan läpi. Tässä mitään kerran ole. Mennään tästä kai, ne maksaa tästä sitten. Ne maksoi 472 makso toi. Ehkä joku olisi halvempi, nyt mentiin sillalle. Nyt saatiin ensin mereen täältä. Laiva, mene olis.
jos putoaa rekka mereen, niin laivahan jää sitten siihen killumaan, tai jopa jäädään sen rekka kelluu sen laivan avulla. Mitä tapahtuu, jos ajaa sitä rekan tuohon mereen? Ensin pitäisi päästä tästä kaiteesta yli. Rekka mereen. Kovan näköistä. No, se aika on hento toi kaide. Pitäisi olla paljon vahvemmat kaiteet. Ajatelkaa, että tuosta voi mennä rekka yli. Ei ole kai ajatellut sitä, että joku tulee laivan kanssa täällä. Oho, siellä on puutavaraa menossa. Onko Suomesta ruotsalaista tukkia? Nyt mennään alli. Täältä ei voi ajaa mereen. Mennään mereen alle. Meren alle mentiin. Tää menee laivat meren alla. Ei voi, eipä isompaa enää kuljeta. Purjevene, jos olisi ollut, niin olisi ollut ottaa maston pois. Ja tossa voi mennä millään, jos siinä on masto. Olen se. Ollaan me tultu Kööpenhaminaan. Mistä ollaan Tanskassa? Joo. 123 kilsaa. Vielä on aikaa. Meillä on vielä 12 minuuttia aikaa. Kyllä me tässä perille päästään tässä ajassa. Joo, seuraava matka voitaisiin laittaa myös alkuun sitten. Jo valmiiksi, jos tässä päästään perille ajoosti. Saadaan tämä... Ei me polttaa, että joudutaan viemään nyt. Ei ole nyt aikaa. Suoraan vaan. Joo. Laitetaan nyt ei voidakaan mennä rekasta ohi tosta rekasta, kun me joudutaan kääntymään. Turha meidän tuolta rekasta. Rekkahan voi painaa suoraan, niin ei siinä ole mitään jälkeä mennä ohi siitä, koska se vaan tulee vaikeuksia. Joudutaan väärällä kaistalle, mennään sen rekan kanssa ohi. Ei päästä kääntymään. Meneekö tuo suoraan? Tuleeko se tänne? Ei, kyllä se meni suoraan. Mutta se oltu tuo kaista, ohituskaista, ja sitten mennyt, se olisi mennyt suoraan, ja me oltaisiin oltu ihan muualle. Se on mennyt vielä eteenpäin tosiaan. Vaikka sen sijaan ei olla menossa sinne. Taas tänne kaide. Tää kaideen ajaa, jos ei oo sitä laivaa. Menettä. Huhhuh. 100 kilometriä meidän matkaa vielä, mistä... Tää on aika matka, tääkin aika hommaa on. Se metsästys on tietyllä tavalla rennompaa. Tää on jännittävä. On tässä aika matka. 27 tonnia saadaan tän paatin kuljetuksesta, ja jos saatais semmonen määrä, niin sillä maksais monta velkaa pois. Kyllä. Aika hyvä tuotto. Vähän korjattais niitä tappioita, mitä edellisen kerran, joka 50 tonnia miinussa. En mä kyllä muista enää, miten mä olen. Pitäisi vaan nukuttaa. 10 minuuttia aikaa. Tässähän ei ole 10 minuuttia, varmaan kohteeseen on 77 kilsaa. 10 peliminuuttia meidän videon kuvausta aikaa. Ai, käy hyvää nukukkaa. Millään voi enää nukkumaan edes mennä ennen kuin päästään perille, koska eihän nyt siitä nukkumaan mennä enää. Tästä on 23.07 tää toi pelikin on kello. Taas tulee joku meri. Kuinka voi väsyttää? Kohta pitää ottaa juomapullosta. Ei saatu. Tyrmä taas silta.
Tai siis tänne puolelle, jos olisi ajanut väärää suuntaa. Taas on silta edessä. Pakettautu yrittää vestä ohi. Mikä silta tähän nyt on? Neljäkymmentäviisi kilometriä vielä matkaa, niin tästä joku korso. Ei kyllä vilkuta mulle enää kyllästyä kai. Että tää on niin pimeä. Voisi olla päiväaika. Huhhuh, taas menee tämmöseen paikkaan. Jätetään noi autot, minkä ne siellä, mä otan vähän juotavaa tosta, niin toi viimeinen autonkoulutusautokin tossa edessä, niin minkä se vähän, mä otan tästä vähän juotavaa. Se on vähän kofeiinia, kun tää on kolaa, niin jos pysyy sereen paremmin. Nyt ennä kuin tää autoajelu ja traktorilla ajelu näistä peleistä, ne nukuttaa. Ne on semmosia, kun nukuttaa. Voi olla, että illalla, kun mä tuun töistä, niin kuvaan jonkun videon vielä. Jonkun metsästystä ja kalastusta tai joku muu video. Mä nyt kuvailen näitä, kun mä sit taas julkaisen, niin kun mulla on aikaa myöhemmin syksyyn sitä kauhean puhumaan julkaista videoita. Mulla nettiyhteydet on vähän sellainen huonot, niin ei oikein pysty julkaisemaan niin nopeasti. Minä sitä 5G:tä niin toivon, sitä taas mennä ensi vuoteen ennen kuin se tulee. Mutta enemmän. Mutta 5G hankitaan heti kun saa, ja sehän on semmoinen kai, mitä olen nyt saanut selville, että 5G:ssä se lähetin laitteisto pitäisi ottaa ulos, koska se ei läpäise rakennuksen seiniä. Pitää olla se vastaanottaja lähetyslaitteisto ulkona, ja sitten sit menee johto sisään ja tietokoneelle. Pystyy ei pysty läpäisee rakennuksen seiniin. Oi, joku meni läheltä. Ketsteristi löydetty. Polarsliine, sinne oltiin matkaa. On ne törmätty. Ja tonne kun mieleen. Tonne kai viedään sitten. Tänne ollaan tuoda tämmönen paikka, mihin piti tuoda tää laiva. Eli tänne me siirrytään. Tää on meidän paikka. No niin, mikäs se otetaan? Vanna virkulla. Tän pystyis periaatteessa pakittamaan. Ehkä. No joo, ilman muuta. Noin helppo paikka. Se ei toho halua osaa pakittaa. 9 pistettä saa tästä. Jos ei tähän tämmös pysty pakittamaan, niin sitten. No joo, en tiedä. Tästä menee. Saa sen nokka eteenpäin tonne. On menee kyllä vähän vinhoa. Hän mitään, kun on niin pimeä.
Olisiko tää helpompi, mutta ei varmaan pääse tuolta ympäri. Niin helppo, että no näe mitään. Pimeydessä. Ja in. Oho, joku! Ihan intituutiolta. Ja näytetään sinne mikähän se inti... Joku intiaanituutio. Oho, saatiin uusi leveli. Kakset. Oi, mitäs laitetaan? Saatiin uusi taito. Pannaanko me tonne? Eiks meillä ole täällä ADR:ää muuta kuin yksi? No varmaan niin kuin me ollaan jo taluttu alus näitä, niin me ei saatu tietysti näitä ole saatu enempää. Mies täällä olisi? Dynamiitti, me lohku toi yksi syttyvät nesteet. Kaasut. Mitäs tää muuta on? Joo. Puoli, pitkä matka. Arvokuljetukset juuri ajoissa. Ei talous ajo. Helposti särkyvä lasti, arvokuljetukset. Mä otan nyt arvokuljetuksiin yksi arvo lisää. Saadaan arvokkaampi lastia vielä. Jaha, pankki, maksetaan jotain lainoja pois. Saataisikohan me lainaa lisää? Kyllä. Kyllä. Maksetaan toi pois, toi 48 000. Näin. Maksettiin se pois. Saatiin aika hyvät rahat siitä, se on aika arvokas. Arvokas pudotus, 7 800. Kannatti maksaa se pois. Jaha, mitäs meillä sitten olisi tässä aikaa? Aikakin loppu jo, mutta mehän voitaisiin tietysti ottaa tänne vielä töitä. Niin muuten ei otetakaan. Otetaan sitten. Mitäs täällä on? Juna, ei veturi, en kyllä osta veturia enää. Kauhea, kattokaa nosturivaunut, onko kantaa. Tuosta olisi kyllä aika hyvä se rahattama. Taas yksi vene, luksusvene. Mikä tää pitäisi viedä? Tanskaa toiseen paikkaan. Miten voi olla? Ja se on Puolasta. Ei me Puolasta, mennään tonne. Täältä. Tuossa olisi tuossa trukkia Puolaa, en mä sinne ole. Mitäs muuta tässä olisi tässä paikassa, missä ollaan? Tuommoinen kauhea kuljetus. Ei. Puolaa, Saksaa. Puolaa, Tsekkiä. Miksi täällä on tämmösiä? Me halutaan Puolaa lähteä. Saksa, Nerfurtiin. Viedäänkö me ihan tavallaan? Ei, se otti sen. No, missä se on se rekka? Oho, missä se on? Tuossa tässä vieressä. Kävipäs hyvä säkä. Otetaan tästä tää vielä. Se on täällä. Se oli tässä. Otetaan se vielä mukaan. Se oli tässä. Mikä me otettiin? Toi. Okei, hoidetaan kuljetus. Se on joku... Se oli tosta noin. Tuolla tommonen. Otetaan se vielä mukaan ja sitten
jätetään se matkaa. Se on joku Saksaa vielä se. Ennemmin Saksaa kuin Puolaa. Nyt ei jaksa Puolaa. Noniin. Oli kyllä hyvä säkä. Polaris Lannisterilta tääkin täällä. Ketseri, se ei ilmeisesti ollut sitten niin pieni paikka mua kuin tässä. Tästä voidaan jatkaa matkaa tuolta tietullien läpi. Me voidaan jättää tää tähän vaikka. Mitäpä me sit oikeestaan tonne viedään. Pannaan tässä kohdin poikki tää peli ja tallennetaan tämä tähän ja aikakin loppuu, niin tallennat tämän hetken peli, joo. Pannaanpa siihen taas. Joo, mikäs se on numero, tän videon numero? 2384. Joo, edelleen on vaan kuvattu. Pannaan tähän tämmönen yksi kuvaus, että jos noin, niin sitten me ollaan sen varas. Mutta joo, eiköhän tässä ollut tämä tällä kertaa ja jatketaan seuraavalla kerralla. Sitten me matka on tonne Saksaan Erfurtti ollaan matkalla. Ei nyt tässä mapissa en ole tässä pelissä nyt tällä kertaa. Siis tonne on tulossa, uusina alueena on tulossa tämä Romania, Bulgaria ja tästä sitten tää osa tästä näin. Niin Kreikka ei ilmeisesti ole vielä tulossa. Tämä Turkun Euroopan osa tähän Istanbuliin asti. Ja sitten täällä sitten joskus varmaan näitä tähän Kreikkaa ja tätä kautta ne pääsee Kreikkaan jonain päivänä varmaan. Siellä voi olla Kreikkaa ja Albaania sitten samalla ja Makedonia. Mutta ja sitten on tietysti noi Puolat. Mutta onhan tää nyt edennyt. Suomikin tullut, olisi kiva, onhan nyt Suomessa, onhan se kiva, että Suomi ei ole mukana. Joo, semmoista. Sehän vähän lisää tätä ajelualuetta, kun täältä Istanbulistakin ajelee Suomeen. Niin vähän sitä. Mutta Erfurtti on matka meidän seuraavaksi. Siinä on seuraava kohde. Sitten. Eikä ole aika lopettaa, ettei me liian pitkäksi. Kyllä, tätä tallennetaan. Ja samalla pantiin tämä pois ja meillä on aika. Tässä olisi vielä ollut 7 minuuttia ehkä aikaa pelaa. Mutta nyt me lopetetaan Euroleague Simulator 64B 13 osa, eli 64 osa B-sarjan, eli toisen kierroksen 13 osa. Ja video numero on 2384 ja 13 heinäkuuta, ja en tiedä koska julkaisen. Ja Massika 6 kiittää seurasta ja näkemiin.